niskassa. Tässä on kaikki paha, mikä voi olla. Haistakaa se VHS:lle. Ajoru! 27 vuotta! Hei, tää on niinku pelihomma. Ja sieltä se hyppää. Eri järjestyksessä. Jussi Rossi osaa lentää. Kattokaa sitä. Yöllä jalalla. Ja sinne. Oh, vatasu. 2015. Kiitos, kun teitä on paikalla. Ja tulee! Sieltä se tulee. Ja nyt. Kutakko lie. Kesämies viimeisen päälle. Kesämies. Kampinen. Jossa teet. Kampinen vetää. Muistakaa lapset, älkää kukaan. Kattokaa nyt se. Tuo on pystyy näyttämään meille vielä toisella ranilla. Nyt on kisara. Kattokaa lapset käyttää kypärää. Ja legenda. Ja ranteet murtuu, henki heittäytyy.